Moi! Let's maistellaan taas. Meillä on täällä Mäkilän leipomon kermamunkki. Eli ihan munkki, missä on täytettä välissä. Siis tää haisee vähän vanhalle rasvalle kyllä. Joo. Oli kippis. Kippis. Hyvää ruokailua. Kirsoi. No mä en ainakaan saanut nyt mitään. Tää on nyt vähän vanha. Ei oo tuore. Siis toi ensimmäinen purasu, mulle ei tullut yhtään kermavaahtoa eikä sitä hilloa, mikä täällä on sisällä. Mutta tää kermavaahto ja hillo kyllä pelastaa tän. Joo, pelastaa. Joo. Mut kyllä tän voi syödä. No totta kai, mutta ajattelin, kun tässä olisi vielä kahvi, niin tää olisi kyllä aika hyvä. Mutta en mä toisten kyllä tätä osta. Ostaks sä? Kyllä mä ostan. Muijalla on suklaata taas poskessa. No niin, heippa. Hei hei.